banaaneilla pyjamassaan hauska temmeltää. Ja lystikkäitä ovat myöskin teddykarhut nää. He tosissaan ja piloillansa jahtaa toisiaan. Hassutellen, hössötellen lempikuumissaan. Kuuraketti. Morgan oli rakentamassa jotakin vanhoista pahvilaatikoista, mutta Amy ei keksinyt, mitä Morgan oikein puuhaili. Mitä hän oikein touhua? Mitä sinä oikein teet, Morgan? Rakennan yhtä juttua, Amy. No kyllähän minä sen näen, mutta mitä juttua sinä teet? Avaruusalusta. No. Avaruusalusta? No, eikö se sitten näytä ihan siltä? Joo, näyttäähän se. Hyvä. Ai, mitä sinä avaruusaluksilla teet? Ajattelin lentää kuuhun. Joo. Tuohonko kuuhun tuolla taivaalla vai? No kyllä, siihen kuuhun juuri. Oletko sinä tosissasi? Tietysti olen. Mutta... Ja koska Amy ei keksinyt Moiseen minkäänlaista vastausta, hän päätti tehdä, minkä järkeväksi näki. Minä aion kertoa tästä jollekin. Jättäen Morganin puurtamaan rauhassa avaruusaluksensa pariin. Ja nyt pysyt paikallesi kuin kunnon kärkiosa-ikään, tai minä leikkaan sinut. Ei banaanit. Hyvää iltapäivää, Morgan! B1 ja minä juuri ihmettelimme, Että mikä tämä laite oikein on? Tämäkö? Tämä on avaruusalus. avaruusalus. Lentoa varten. Tiesin sen B1. Samat sanat P2. Mutta minulla on yksi pulma. Se ei pysy kasassa. Kumpa minulla olisi teippiä? Teippiä! Meillä on teippiä. Ja paljon! Kotona. Ihanko totta? Kyllä vain! Voisittekohan te... Minä juuri sain mahtavan ajatuksen B1. Niin minäkin P2. Me voisimme tehdä näin. Me voisimme auttaa sinua! Lulu harjoitteli juuri balettiaan. Ja 4 ja 5, 6, 7. Lulu, sinun on tultava katsomaan, mitä Morgan nyt on keksinyt. Ei nyt, kun minulla on tekemistä. Sinun on tultava katsomaan, hän rakentaa avaruusalusta. Hän rakentaa mitä? Avaruusalusta ja se on jo melkein valmis. Tämä minun on nähtävä. Tule. Mutta puutarhassa Amyä odottikin yllätys. Hän on poissa. Missä Morgan ja hänen avaruusaluksensa oikein Hän ovat? otti potiossaan. Hän on tietysti laukaissut sen raketin ja lensi kuuhun. Voi, kuuhunhan on kamalan pitkä matka. Eikä hän edes hyvästellyt meitä. Toivottavasti hän otti päivällisensä mukaansa. Mutta entä jos hän ei tulekaan enää takaisin? Minua itkettää. Älä itke, Amy. Voi Amy. Entä jos emme enää ikinä näe häntä? No. Älä tuollaista. Mikä kamala ääni! Ihan hirvittävä ääni. Hei banaanit, Amyä vain itkettää, sillä näyttää siltä, että Morgan on laukaissut avaruusrakettiinsa ja lentänyt kuuhun. Tuonne. Oi. Teidän taitaa olla parasta lähteä meidän mukaamme. Kun Amy ja Lulu saapuivat banaanien talolle, kukas siellä olikaan? Morgan! Hei, Amy. Hän on täällä! Ei hän lähtenytkö kuuhun? Ja siellä oli myös upea avaruusalus. Minä en jo huolestua. Minä tiesin, ettei Morgan olisi voinut lentää kuuhun. Eihän hän edes tiedä tietä sinne. Ai Morgan! Se on kyllä hieno. Ja loppupäivän Tedit ja banaanit viettivät leikkien Morganin avaruusaluksella. Hieno avaruus. Valmis, Amy.